Tervetuloa seuraamaan kanssamme vuoden 2013 toistolevavedon Suomen mestaruuskilpailua. Kilpailun järjestäjänä on Kiiminkin urheilijat. Minun nimeni on Liisa Morotsova, kanssani ja asiantuntijaselostajana toimii Jesse Sääkslahti. Tämä kilpailukooste on tehty Suomen Levaveto ry toimesta. Tervetuloa minunkin puolestani. Lähdetään tällä tavalla, niin kuin tuossa yritin kuvata, niin hommaa hoitamaan. Näin se hienosti järjestyy. Ja ensimmäisenä vuorossa naiset alta 70 kiloa. Ja ensimmäisenä vetää Johanna Förström. Johanna on lähteenlainen 25-vuotias liikunnan-alan yrittäjä. Johannan harrastuksiin kuuluu kuntosali ja toiminnallinen harjoittelu, elokuvat ja sisustaminen. Tässä voisinkin ensimmäisen suorituksen aikana kerrata nämä toistolevanvedon 6 ydinsääntöä. Eli ensimmäinen sääntö. Jokainen veto lähtee kyynärnivelle täysin ojenneena tuomarin merkistä, vasta kun käsien liike ylös-alas suunnassa on silmin nähden pysähtynyt. Toinen sääntö. Levonkärjen tulee ylittää vetotanko sekä pysty- että sivuttaissuunnassa. Kolmas sääntö. Pään tulee osua 20 cm tangon yläpuolella olevaan merkkistoppariin. 45 cm tangon etupuolella on pleksi, joka rajoittaa heilumista, mutta ei estä sitä. Jalat saavat osua pleksiin, mutta siitä ei saa ottaa tukea tai potkaista itselleen vauhtia. 5. sääntö. Jalkojen tulee olla nilkkojen kohdalta ristissä. 6. sääntö. Otetta ei saa muuttaa eikä irrottaa kesken suorituksen. Tässä tuleekin Johanna Förströmiltä viimeiset toistot. Ja ei tullut enää. 20 toista ja 0 hylättyä. Oliko se hyvä suoritus, Jesse? Erittäin kova SM-tason suoritus. Seuraavaksi on Heli Lahdenperä. Heli on 29-vuotias nuori nainen Kempeleeltä. Aiemmin kilpailut samaisissa kisoissa vuonna 2011 ja 2012 sekä voimaleuvanvetokisoissa myös. Ammatikseen Heli on kokki ja harrastaa kuntosalia sekä juoksua. Kymmenestoista päivä. Lähtee. 15. Ja nyt jotakin tiukkaa. Kuusitoista hyväksyttyä toistoa sekä 2 hylättyä. Hyvä suoritus Heliltä. Ja siinä tuli naisten tulokset. Seuraavaksi alkaa pojat tai miehet alta 18 vuotta. Ja vuorossa on Oskari Hautamäki. Oskari on Jyväskylästä kotoisin ja on 16-vuotias nuori mies. Oskari harrastaa telinevoimistelua, parkouria, piirania, kunttisalilla käyntiä. Ja nämä onkin sitten Oskarin eka toistolevavedokisot. Miltäs ne Oskarin vedot näyttää, Jesse? Erittäin vahvaa tekemistä on tähän mennessä. Menossa. No niin, siinä tuli 20 toisto ja siinä huomaa, että on hyvä leuan ylitys ja sääntöjen kriteerit täyttynyt tähän mennessä. Nyt alkaa olla jo niin tiukkaa, että taitaa jäädä Oskarin suoritus siihen. Ja noin 20 hyväksyttyä toistoa ja 3 hylättyä. Ensikertalaiseksi varmasti aika tosi hyvä. Seuraavaksi Pire Sibomana.
Ja Pire on myöskin Jyväskylästä kotoisin 14-vuotias. Pire on osallistunut aiemmin koulun kisoihin, koulun välisten yleisurheilun kisoihin ja taistokisoihin. Harrastuksen kuuluu parkour, freerun ja puntilla käynti ja on hyvin urheilullinen nuori mies. 10 toistoa täynnä. Näillä kilpaleonvetäjillä yleensä nuo 10 ensimmäistä toistoa tulee kuin vettä vaan. Kilpailusuoritukset käydään sitten siellä päälle 20 toiston jälkeen. Ei se hirveän väsynyt näyttää vieläkään. Ei kyllä. Pire 25. 25. näyttää vielä erittäin hyvältä ja tuolla aika pitkälle viedään kaulaa ihan sääntöjen puitteissa vähempikin riittäisi, mutta Pire todennäköisesti kilpailukokemattomuuden vuoksi niin tekee vähän ylimääräistä työtä. Eikä se kiellettyä ole, mutta 29. 29. Ja tuleeko vielä? 30. Ja tuli. 30 siihen jää. 28 hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Jere Salmi. Seuraavaksi on Jesse Salmi. Mustasaarelta kotoisin 15-vuotias poika. Jesse onkin seiväshypyn kolmiloikan ja moniottelun Suomen mestari 14-vuotiaiden poikien sarjassa 2012. Vapaapainin SM3 junioreissa 2013. Jessen harrastuksen kuuluu yleisurheilu, 10. erityisesti seiväshyppy, painittelinen voimistelu ja trampoliinihyppely. Kymmenes. Siellä alkaa Jessellä jo suorituksen loppu lähenemään ja erittäin tiukkoja toistoja. 14 hyväksyttyä toistoa ja 7 hylättyä. Ja seuraavaksi vuorossa Jere Salmi, joka onkin edellisen kilpailijan veli. 13-vuotias poika. Aiemmin osallistunut painekisoihin ja on useita koululiikuntaliiton mestaruusmitaleita. Jere onkin lianihypyn Suomen mestarisarjassa 13-vuotiaat pojat 2013. Jere harrastuksen kuuluu paini ja yleisurheilu, telinevoimistelu, trampoliinihyppely ja breakdance, selvät veljekset. Miltä se Jeren tekniikka näyttää? 20. 20 toista täynnä. Ja tässä näemme hiukan koko vartalo painotteisemman tekniikan. Tuossa pääsi hiukan jalat aukeamaan ja se toista valitettavasti ei hyväksytty. Mutta sieltä vielä nuori mies taistelee viimeisiä toistojansa. 20 hyväksyttyä ja 5 hylättyä toistoa. Seuraavaksi onkin Aaro Hantu. Aaro on 13-vuotias helsinkiläinen nuori mies. Kerropas Jesse, että millainen merkitys tuolla otteleveydellä on suorituksessa, kun näyttäisi olevan vähän erilevyiset otteet noilla pojilla. Kyllä hyvä huomio, Liisa, eli tuossa on jokaiselle vetäjälle ominainen tuo oteleveys ja se on yleensä millä reenaa, niin se on varmasti kehittynyt, mutta että
karkeasti otettuna, niin leveä ote ottaa vähän eri kohtaan kuin kapea ote tuonne selkään ja sitä kautta sitten onkin aivan täysin perusteltua, että oteleveyden vaihdot on kielletty kilpailusuorituksen aikana, jotta ei 30. saisi siitä sitten minkäännäköistä etua. Että siinäpä se oteleveys on pähkinänkuoressa ja tässä aletaan pikkuhiljaa pääsemään Aaro Hantu 35 lähdössä. suorituksen loppumetreille. Vielä ei tullut. Ja 34 hyväksyttyä, 1 hylättyä, ja mikä onkin sitten uusi Suomen ennätys nuorten sarjassa. Seuraavaksi on Jere Huttula. Jere on 15-vuotias kiiminkiläinen. Jere onkin toistoleumaveto viime vuoden Suomen mestari. Ja myöskin SM3 toistoleumaveto-kisoissa 2011. Jere harrastaa jalkapalloa ja salibändiä. Kymmenen. 10 toistoa täynnä. Kaksikymmentä. 20 toistoa täynnä. Nyt alkaa jo nuorella miehellä sen verran väsyneeksi alkaa toista käymään, että anna voimaan oman suorituksen loppumetreille näin sanotaan. 21 hyväksyttyä, 3 hylättyä toistoa. Ja tässä näemmekin poikien alta 70 kiloa tulokset. Aaro Hanttu siis Suomen ennätyksellä Suomen mestari 34 toistoa, Pire Sipomana 28 toistoa, Jere Huttula 21 toistoa, Oskari Hautamäki 20 toistoa, Jere Salmi 20 toistoa, Jesse Salmi 14 toistoa. Ja sitten on vuorossa naiset alta 18-vuotiaat, alta 70 kiloa. Ja vuorossa on Heini Haapkylä. Heini on 10-vuotias ja on kotoisin Pyhtäältä. Heini harrastaa yleisurheilua, leumanvetoa ja uintia. Kymmenen. 10 toistoa. Ja siellä puristetaan viimeisiä toistoja. Erittäin kovaa tulosta on Heini nyt tekemässä. Kahdeksantoista hyväksyttyä toista, 2 hylättyä toista, ja mikä onkin sitten Suomen ennätys tytöissä. Seuraavaksi Pilvi Silgren. Pilvi on 16-vuotias jyväskyläläinen ja harrastaa tankotanssia. Mitäs Jesse, onko tankotanssilla ja leumanvedolla jotakin yhteistä? Molemmissa tarvitaan vahvaa yläkroppaa ja selkää nimenomaan. Että tiedän itsekin 10. tankotanssijoita, jotka pystyvät tekemään ihmislipu, joka on sinänsä keskivartalolle äärimmäisen kova suoritus. Ja muutenkin vahvoja likkoja tankotanssijat on. Siinä vielä näyttää vahvasti vedetään.
vielä. Pystyykö vääntämään? 17 hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Seuraavaksi Iida Jokinen, 10-vuotias Riihimäeltä kotoisin oleva nuori nainen. Iida onkin kilpailut judon Junnu Cupissa saavuttaen muutamia mitaleita. Harrastuksena Iidalla on judo, sirkuskoulu, lukeminen ja kirjoittaminen. Se on aivan käsittämätön suoritus tuommoinen, että noin lopussa vielä pystyy vääntämään. Johtuu varmaan tyttöjen kevyestä kehonpainosta. 7 hyväksyttyä ja 3 hylättyä toistoa. Seuraavaksi Essi Niskala, 8-vuotias oululainen tyttö. Essi onkin viime vuoden toistoleuvanvedon Suomen mestari. Ja Essi harrastaa telinevoimistelua, ratsastusta ja koirahoitoa. Tässä onkin tyttöjen sarjassa osallistujamäärä kasvanut sen verran, että viime vuonna taisi olla Essi ihan itsekseen kilpailemassa, mutta tänä vuonna on kilpakumppaneitakin ja tässä näemme sitten 8 hyväksyttyä toistoa ja 5 hylättyä. Tässä naiset alta 18 vuotta alle 70 kiloa tulokset. Heini Haapkylä 20 toistoa Suomen ennätyksellä, Pilvi Silkreen toisena 17 toistoa, Essi Niskala kolmantena 18, Iida Jokinen neljäntenä 17. Ja seuraavaksi miehet alta 70 kiloa. Vuorossa on Miska Sutela. Miska on kotoisin Oulusta ja on 22-vuotias. Ammatikseen Miska on suurtalouskokki ja harrastaa salia, lenkkeilyä, uintia ja ninjavarrioria. Kymmenen toista. Miskalla on äärimmäisen raskas ja eleetön leonvetotyyli. Äärimmäisen kovaa suoritusta tekemässä. Kaksikymmentä. 21 hyväksyttyä toistoa, 1 hylätty. Ja seuraavaksi vuorossa Ville Idström. Ville on 36-vuotias helsinkiläinen. Ville on taksinkuljettaja ja harrastaa huuliharpun soittoa. Tässä näemme Villellä on astetta kapeampi tuo leonveto-ote. Miskan tavoin äärimmäisen hallittu ja todella raskas tyyli vetää leukoja. Että tuossa tulee tuollainen eksentrinen lasku, joka rasittaa äärimmäisen paljon. 10 toista. Totta kai leonvedossa täytyy jonkin verran jarruttaa alas tullessa, jotta ei se heiluminen kasva aivan älyttömän suureksi, mutta tässä jo näemme hiukan ylivietyä eksenteristä laskua, joka on äärimmäisen raskas. Mutta äärimmäisen kova mies, kun vettää tuollaisella tyylillä. 20. Lähdössä. Niin, nyt tuli 20 toista täyteen.
Tuossa on 21 toistoa ja 4 hylättyä. Jari Lampi. Seuraavaksi vuorossa on Viktor Lövdal. Viktor on Vaasasta kotoisin ja on 22-vuotias nuori mies. Viktor on kilpailut aiemmin maastohiihtäjänä, suunnistuksessa ja kestävyysjuoksijana ja on SM-mitaleita kaikessa 3 eri lajissa. Muita harrastuksia Viktorilla on kalastus ja Viktor on itse kertonutkin, että jalkaleikkauksen ja sen kuntoittamisen takia on joutunut panostamaan sellaisia harjoituksia, mikä ei rasita jalkaa ja on kokenut, että leuvanveto on hyvä vaihtoehto siihen. Tässä näemme sitten taas uuden version oteleveydestä, eli tuommoinen noin 10 senttiä hartioita leveämpi vastaote, joka sitten ottaa taas hiukan eri kohtaan selkälihaksi. Sitten siinä sisulla väännetään viimeisiä toistoja. ...27 hyväksyttyä toistoa, 3 hylätty. Ja seuraavaksi vuorossa on Aku Lindgren. Aku on 24-vuotias ja on tullut Varpasjärveltä. Aku onkin toistoleuvanvedo SM3 vuonna 2011 ja hänellä on jotain menestystä soudussa pitkillä matkoilla. Ammatikseen Aku on puutekniikan insinööri, harrastaa toisto- ja lisäpainoleuvanvetoa, salia, hiihtoa, soutua, juoksua ja saapismia. Aku on Suomen leuvanveto ry:n perustajajäsen ja leuvanveto-urheilun sanansaattaja. 20 toistoa saapistilla. Hyvältä näyttää Akun vedot vielä tähän mennessä. Lähdössä. Sieltä vielä se 30:skin otettiin. ...30 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Ja vuorossa on Jari Lampi. Jari on 52-vuotias. Jari Lampihan on tunnettu näistä kestovoimasuorituksistaan, esim. Dippipunnerruksen. Mahtoiko olla maailmanmestari jopa jossakin aikaa, mutta... Jari Lampihan vettää tuommoisella vähän vaikeammalla myötäotteella ja oman kokemukseni mukaan myötäotteella on vähän vaikea päästä tuonne stoppariin, että se on niinku, jää se veto sen verran matalemmaksi, kun ei oo puristusta loppupäässä.
20 lähdössä. 30. Lähdössä. 35. 30 hyväksytty ja toistoa 5 hylätty. Ja sitten on vuorossa Teemu Sivonen. Teemu on 34-vuotias ja on kotoisin Hyvinkäältä. Aiemmin kilpailu toistolla vetokisoissa ja sijoittu toiseksi vuonna 2011 ja kolmanneksi 2012. Ammatiksen Teemu on taloushallinnon konsultti ja harrastaa kuntosalia, salibändiä ja jalkapalloa, lukemista ja matkustelua. Tässä näemme Teemulta erittäin hyvän ja edullisen näköistä tekniikkaa. 20. Näyttää siltä, että yksikään toisto ei paina mitään. Tässä mahtaa tulla kovaa suoritus. Kolmekymmentä. Ja vielä näyttää niin kevyeltä, että ei tällä miehellä tulee seinä vastaan. 35 lähdössä. Lähdössä. 40 lähtee. ...39 hyväksyttyä toistoa 2 hylähtöä. Uusi Suomen ennätys. Äärimmäisen kova suoritus. Ja sitten on vuorossa Harri Kangas. Harri on Seinäjoelta kotoisin ja on 34-vuotias. Harri onkin sitten hallitseva Suomen mestari toisteleuvovedon miesten alta 70 kilon sarjassa. Kymmenen. 20 toista. Näyttäisi hiukan Harrilla olevan takapainoisia vetoja. 30. 38 hyväksyttyä ja 1 hylättyä toistoa. Siinä onkin alta 70 kiloa tulokset. Teemu Sivonen 39 toistoa Suomen ennätyksellä, Harri Kangas 37 toistoa, Jari Lampi 30 toistoa, Aku Lindgren 30 toistoa, Viktor Lövdahl 27 toistoa, Miska Sutela 21 toistoa
ja Ville Eatström 21 toistoa. Seuraavaksi vuorossa miehet alta 85 kiloa. Ensimmäisenä vuorossa Sampsa Kaikkonen. Sampsa Kaikkonen on 23-vuotias kuopiolainen. Aiempaa kilpailukokemusta 10. on vesipallosta miesten SM ja MI-sarjoissa. On maanpuolustuskorkeakoulussa opiskelijana. Harrastuksiin kuuluu vesipallo, kuntosali ja lenkeily. Kaksikymmentä. 20 toistoa. 30 toistoa tänne. Lähdössä. 31 hyväksyttyä toistoa, 4 hylätty. Seuraavaksi vuorossa Jouko Piri. Jouko on kiiminkiläinen. Joukolla on kilpailumenestystä klassisen voimanoston SM5 alle 74 kilon sarjassa. Mitali- ja pistesijoja rautakoureen ja voimaleonvetokisoissa. Ammatiksi Jouko on ilmoittanut Senior Project Managerin Power-arkkitehti. Harrastuksiin kuuluu monipuolinen liikunta, metsätyöt, mökkeily, matkailu ja nikkarointi. 20 toistoa. Lähdössä. 30. Ja siinä näyttää forkuista loppuvan voima, eli ei taho mies pysyä tangossa enää. Siihen päättyy. 31 hyväksyttyä toistoa ja 2 hylätty. Seuraavaksi vuorossa Risto Sulkava Tampereelta. Harrastuksiin kuuluu kuntosali. Kaksikymmentä. 20 toistoa. Siinä ollaankin jo suorituksen loppumetreillä niin sanotusti. 25 hyväksyttyä toistoa ja 3 hylättyä.
Seuraavaksi vuorossa Mikko Laiho, 29-vuotias turkulainen. Ammatiksi on Mikko ilmoittanut laboratorion hoitaja. Harrastukseen kuuluu kuntosali. Kymmenen. 20. 20 toista. Kaksikymmentäkolme hyväksyttyä toistoa ja 4 hylätty. Seuraavaksi vuorossa Anssi Partanen, 25-vuotias viitasaarilainen. Aiempaa kilpailumenestystä on 400 metrin juoksussa 4. sija 22-vuotiaiden SM-kisoissa. Ammatiksi on ilmoittanut palotarkastajan ammattiin. Harrastuksiin kuuluu yleisurheilu, salibändi, kalastus, frisbeegolf ja velvoittava. Kaksikymmentä. 20. 24 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Seuraavaksi vuorossa Konsta Koivuranta. Konsta opiskelee tällä hetkellä Jyväskylässä. Konsta on toista leonvedon miesten alle 85 kilon sarjan Suomen ennätyksen haltija. 36 toistolla. Ja voimaleonvedon Suomen mestari alle 75 kilon sarjassa vuonna 2012. Harrastuksiin Konstalla kuuluu voimailu, akrobatia, street workout ja breakdance. Kolmekymmentä. 30 toista. Ja siinä on Konstalla kädet, taitaa jo. Ja näin. 35 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Siinä onkin miehet alta 85 tulokset. Konsta Koivuranta 35 toistoa ja Jouko Piri 31 toistoa, Samsa Kaikkonen 31 toistoa. Sitten seuraavana vuorossa miehet alle 100 kiloa. Sarjan aloittaa Paavo Niskala, 35-vuotias oululainen. Kilpailumenestystä on Paavolla lukkopainissa SM-pronssi vuonna 2010. Ammatiksi on ilmoittanut Paavo diplomi-insinööri ammatin. Harrastuksiin kuuluu lukkopaini, brassijujutsu, autotallijumppailu ja pyöräily.
20 toistoa tämän. Kaksikymmentäviisi. 25. Siinä oli hyvä yritys. 24 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Seuraavaksi vuorossa Juuso Heikkilä, 25-vuotias turkulainen opiskelija. Harrastukseen kuuluu metsissä juoksu ja keilailu. Tässä näemmekin aivan 10. uuden brutaalin tyylin vetää leukoja. Kyllä voimaa on miehellä. 20 toista. Kaksi 25 toista. Kolmekymmentä lähdössä. Kaksikymmentäkuusi hyväksyttyä toistoa ja 5 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Kimmo Paldanius, 22-vuotias jyväskyläläinen opiskelija. Harrastuksiin kuuluu voimaharjoittelu, maantiepyöräily sekä talvisen jääkiekko. Kymmenen. 10 toista. Kaksikymmentä. 20. Yhdeksäntoista hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Esa Resänen, 36-vuotias tamperelaismies. Aiempaa kilpailumenestystä on hiihdossa ja tenniksessä ollut piiritasolla. Ammatiksi Esa on ilmoittanut fyysikko. Harrastuksiin kuuluu kuntoilu, lukeminen, kielet ja jonglööraus. 10 toista. Kaksikymmentä. 20 toista. Kaksikymmentäkaksi hyväksyttyä toistoa, 1 hylätty. Sitten onkin vuorossa Ilkka Kalenius, 39-vuotias nokialainen mies.
10 toistoa. Kaksikymmentä. 20. Kaksikymmentäviisi. Vieläkin tulee! Ylös asti! Vieläkin tulee! Vedä! 27 hyväksyttyä toistoa. Seuraavaksi vuorossa Jukka Oksanen. 36-vuotias tamperelaismies. Ammatiksi Jukka on ilmoittanut insinööri. Harrastaa leuanvetoa ja muuta urheilua. 10 toistoa tänne. Kaksikymmentä. 20. Kaksikymmentäviisi. 24 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Seuraavaksi on vuorossa Jyrki Eriksson. 26-vuotias helsinkiläismies. Pitkän linjan leonvetäjä. Kilpailumenestystä on tullut 2008 vuonna leonvedon SM-toisto. Kisoissa 4. sija. 2010 leonvedon SM-toisto. Ensimmäinen sija. Supermax One lisäpaino leonvetokisaa. 4. sija. 2011 leonvedon SM-toisto. 4. sija. 2012 leonvedon SM-toisto. 2. sija. Kaikki kisoissa, jotka yllä sanoin, niin on otettu alle 100 kilon sarjassa lukuun ottamatta Supermax Onea, 25. jossa Jyrki kilpaili alle 85 kilon sarjassa. Ammatiksi on ilmoittanut opiskelija. Harrastuksiin kuuluu yleisurheilu ja kuntosali. Ja näin. 24 hyväksyttyä toistoa ja 4 hylättyä Jyrkille. Seuraavaksi tuleekin hallitseva Suomen mestari Tuomas Rynkkönen, 24-vuotias jyväskyläläinen. Kilpailumenestystä on toista leonvedon SM1 2011 ja 2012 alta 100 kilon sarjassa. Ja toista leonvedon alta 100 kilon sarjan Suomen ennätys 2011 ja 2012. 10. Ja tähän kuuluu siis voimassa oleva Suomen ennätys 2012 vuonna. Voima leonvedon SM 3. sija 2012. Voimaleonvedon 23-vuotiaiden alta 90 kilon sarjassa voimassa oleva Suomen ennätys 2012. 20. Henkilökohtaiset kisaennätykset Tuomaksella on toista leonveto 28 kappaletta alta 100 kilon sarjassa, voimaleonveto 170,9 kiloa alta 90 kilon sarjassa, epävirallinen lisäpainoleonveto tulos Kelion viestin sisäisissä kilpailuissa 91 kiloa. Ammatiksi Tuomas on ilmoittanut valmennus- ja testausopin opiskelija sekä fysiikkavalmentaja atletikassa. Harrastuksiin kuuluu leonveto-urheilu, monipuolinen voimailu, aerobinen kuntoilu ja atleettisen Bartosin blogin kirjoittaminen.
Tässä nyt ollaankin sitten suorituksen loppumetreillä. Siihen jäi 34 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty, uusi Suomen ennätys. Siinä sitten näemmekin alta 100 kiloa tulokset miehissä. Tuomas Rytkönen 34 toistoa Suomen ennätyksellä, Ilkka Kalenius 27 toistoa, Juuso Heikkilä 26 toistoa, Jukka Oksanen 24 toistoa ja niin edespäin. Sitten on miehet alta 115 kiloa, jonka aloittaa Jere Häkkilä, 22-vuotias Alavudelta. Kilpailumenestystä on tullut Rautakourun SM-kilpailuissa Suomen ennätyksellä. Voimaleonveto 2 sormella sarjassa alle 23-vuotiaat miehet. Ammatiksi on ilmoittanut LVI-asentaja. Harrastuksen kuuluu nyrkkeily ja kuntosali. Toista. 15 toista. 16. 16 hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Jere Hanttu, 44-vuotias helsinkiläismies. Iän puolesta voisi olla vaikka veteraanisarjassa, mutta olen halunnut tähän yleiseen sarjaan ilmoittautua. Ammatiksi on ilmoittanut yrittäjä ja harrastukseen kuuluu moottorikelkkailu. 10. 11. 'Tässä näemmekin melko todennäköisesti, uskallan luvata, että tämä on näiden kisojen kapein leonveto. 20. 20 toista. Kaksikymmentä hyväksyttyä toistoa, 1 hylätty. Uusi Suomen ennätys. Mahtaako olla totta? Ei ollutkaan. Jere Hanttu, 21 toistoa. Sitten seuraavaksi muodossa miehet alta 125 kiloa. Riku Lehtomäki aloittaa sarjan. 28-vuotias espoolaismies. Ammatiksi on ilmoittanut kiinteistöhuolto. Harrastukseen kuuluu autot, kuntosali ja lenkkeily. 10. 11 toistoa tämän. Seitsemän hyväksyttyä toistoa, 7 hylätty. Ja siinä onkin tulokset. Miehet alta 120 kiloa, Riku Lehtomäki 17. Sitten vuorossa on miehet alta 140 kiloa, Tero Mäkelä aloittaa.
10 toistoa. Kolmetoista hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Tero Mäkelä 13 toistoa. Sitten onkin veteraanisarjat miehet plus 40 kiloa alta 70. Anteeksi. Miehet plus 40 vuotta alta 70 kiloa. Tässä onkin vuorossa Arto Immonen, 49-vuotias oululaismies. Ammatiksi kuuluu sairaanhoitaja. Harrastuksiin kuuluu monipuolinen liikunta. Kaksikymmentä. 20. Kaksikymmentäneljä hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Siinä onkin tulokset. Arto Immonen 24 toistoa. Miehet plus 40 alta 85 kiloa. Luokan aloittaa Lauri Jokinen. Lauri on 46-vuotias riihimäkeläinen. Ammatikseen on ilmoittanut koeponnistaja. 10. Lauri harrastaa kehonpainovoimailua ja muuta vanhojen nivelten jäsenten kiusaamista sekä lasten kuljettamista harrastuksesta toiseen. Kaksikymmentä. 20 toista. Kaksikymmentäviisi. 25 toista. Siinä nähdään mihin sisulla pääsee. Näytti jo ettei tule yhtään, mutta sieltä se vaan. Näin. 25 hyväksyttyä toistoa ja 4 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Timo Matila. Vuotias Salosta kotoisin oleva 10. yrittäjä. Harrastuksiin kuuluu kuntoilu. Kaksikymmentä. 20
23 hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Veli-Matti Laurila. ...48-vuotias oululaismies. Ammatti on hoitaja. Harrastuksiin kuuluu raiti, silmä ja pötköttely. Hyvät harrastukset niin. Kymmenen toistoa käynnin. Kaksikymmentä. 20. ...22 hyväksyttyä toistoa, 4 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Heikki Nykänen. Heikki on 44-vuotias diplomi-insinööri. Paikkakunnaksi on ilmoittanut LI. Itse en tunnista paikkaa, mutta varmasti on olemassa, kun näin on ilmoitettu. Harrastuksiin kuuluu kuntosali ja salibändi. Kaksikymmentä. 20 toista. Kaksikymmentäviisi. 25. – 23 hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Jyrki Kinnunen. Jyrki on 46-vuotias Kontiolahdelta kotoisin. Kymmenen. 20. 20 toistoa. Kaksikymmentäviisi. 25 toistoa tämän. 24 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Tässä onkin tulokset 40
alta 85 kiloa tulokset Lauri Jokinen 26 toistoa, Suomen ennätys Timo Matila 25 toistoa, veli-Matti Laurilla 24 toistoa. Sitten onkin miehet plus 40 vuotta, 100 kiloa, alle 100 kiloa siis. Kari Kaarsten aloittaa. Kari Kaarsten on 48-vuotias helsinkiläismies. Leonvedon SM 2007 vuonna 7. sija. Kiinteistövälittäjä. Ja Suomen Punaisen Ristin nuorisotyöntekijä. 15 hyväksyttyä toistoa, 4 hylättyä. Ja siinä onkin 15 toistoa Karille. Sitten on veteraani plus 40 vuotta, alta 115 kiloa. Aloittaa Harri Manninen. Harri on Pirkkalasta kotoisin. SM 1 toistoleonveto alle 115 kiloisissa 2011. Ja SM ensin voitto toistoleonveto alle 115 kiloa plus 40 vuotta 2012. Ammatti on liikenneopettaja. Harrastuksiin kuuluu omaksi iloksi treeni. 10 toistoa, 11 toistoa. Vielä 15. 16. Kaksikymmentä. 20 toistoa. 19 hyväksyttyä toistoa ja 1 hylätty. Tässä onkin tulokset. Harri Manninen 19 toistoa. Miehet plus 40 vuotta, alle 140 kiloa. Matti Koivisto aloittaa. Matti onkin pitkän linjan Leo-vetäjä. 10. Tätä miestä saamme kiittää, että meillä on näin hienot kisat täällä. Paikkakuntalaisia eli Kiiminkiläinen. Kolmetoista hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Uusi Suomen ennätys. Ja Matti Koivisto sai Suomen ennätyksen myös yleiseen sarjaan tuossa. Sitten onkin vuorossa 50 plus 50 Plus vuotta. 50 V ja alle 70 kiloa. Ismo Ahonen. Alta 70 Vuoroon kiloa. valmistautuu Teuvo Tuohima. Ismo Ahonen siis vuorossa. Torniosta kotoisin. Triathlonissa SM-tasolla on kilpailumenestystä tullut plus 40-vuotiaiden sarjassa. Ammatiksi ilmoittaa automaatio erikoisammattimies Tornion kaupungilla. Harrastuksiin kuuluu lavatanssi.
20. Viisi. 25 toistoa täynnä. Seiska lähdössä. Täysiä vaan! Keskaa! 28. Vielä! 29 lähdössä. 30 lähdössä. 27 hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Teuvo Tuohimaa. ...52-vuotias kiiminkiläinen. Kilpailumenestystä on tullut toista Leon-vetokisoissa 2010. Taitaa olla 4. sija. 2011 5. sija. 2012 2. sija. Ammatiksi ilmoittaa koneen kuljettaja. Harrastuksiin kuuluu moottoripyöräily, kuntosali ja lenkkeily. 11 toistoa tämän. Kaksikymmentä. 20, 21, 22. Tulee! 25. Siinä tuli 25 toistoa täyteen. Kahdeksan. 28 toistoa tänne. Oli. 30 toistoa täynnä. ...31 hyväksyttyä toistoa. Ja tässä näemmekin tulokset. Teuvo Tuohimaa 31 toistoa ja Ismo Ahonen 27 toistoa. Sitten tuleekin plus 50 vuotta, alle 85 kiloa sarja. Aloittaa Risto Rantanilkku. Risto on Äänekoskelta kotoisin. ...54-vuotias näin äkkiseltään laskin. Leonvedon SM-kilpailussa tullut kilpailumenestystä aiemmin. 10. Ammatiksi ilmoittaa sähköteknikko. Harrastukseen kuuluu metsästys, laitesukellus, kuntosali, pyöräily ja juoksu.
20. Hyvä! Vielä tulee! Anteeksi, nyt laskin tuon Riston iän ihan väärin. Taitaa olla 51 vuotta miehellä ikää. ...19 hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Uusi Suomen ennätys. Risto Rantanilkulle siis 19 toistoa. Ja sitten onkin plus 50 ikävuotta, alle 100 kiloa sarja. Aloittaa Juhanen Reinikainen. Jatkuu vielä Kotvan tämä SM-leuanvetokisa. Vuoroon Juhanen Reinikainen. 51-vuotias jyväskyläläismies. Ammatiksi ilmoittaa Juhani, että aluepäällikkö. Harrastuksiin kuuluu hiihto ja kaukalopallo. 10 toista. Vielä! 13. 15. Roikuu! Loppuun asti! Tule! Älä jätä ketään! Ja näin 16 hyväksyttyä toistoa, 3 hylättyä. Seuraavaksi vuorossa Jarmo Helle. Rauhassa vaan! Leuka yli! Varmoja toistoja! Jarmo on siis Jyväskylästä kotoisin. Voimaan! Kilpailun menestystä on tullut sisäsoudun Suomen mestaruus omassa ikäluokassaan 500 metrin matkalla vuonna 2012. Jarmon ammatti on sairaanhoitaja. Harrastuksiin kuuluu liikunta, ulkoilu, lukeminen ja matkailu. Siinä. 16 hyväksyttyä toistoa ja 2 hylättyä. Sitten vuorossa Kari Häkkilä. ...53-vuotias Alavudelta. Kymmenen toistoa täynnä, 11, 12. Viisitoista. 16. Hyvältä tuntuu, anna mennä! Kaksikymmentä. 20 toistoa täynnä. Siihen tuli 20 hyväksyttyä toistoa, 1 hylätty. Uusi Suomen ennätys.
Ja siinä näemmekin tulokset. Kari Häkkilä 20 toistoa, Suomen ennätyksellä Juha Reinikainen 16 toistoa ja Jarmo Helle 16 toistoa. Kari Häkkilä Joo, 20. minun puolestani kiitoksia kaikille, jotka Näin on jaksoitte saatu katsoa tämän. suoritusten osalta SM-levänvetokisa loppuun. Kiitoksia toimitsijoille, mutta me jaamme palkintoja tässä hetken kuluttua. Kuten huomaatte, niin tuossa niin komeita pyttyjä, että tosiaan silmää häikäisee nuo komeat pytyt tuossa. Että tuommoinen olisi kiva tietysti olla itse kullakin noita siellä kotipöydällä palkintokaapissa, mutta eihän niitä kaikilla ole. Mutta käykää joka hän harrastaa tutustumassa urheilua, Suomen saa Leonveto palkintoja, niin ry niitä pyttyjä nettisivuille on. slry.fi. Jaetaan palkinnot Kiitoksia tässä ja näkemiin. Ja niin jos siellä